Hei. Halo. Haluaisitteko osallistua eräänlaiseen pikkukalluppiin? Anteeksi, olen ollut töykä. Minä unohdin ihan esittäytyä. Olen Ville Asanen Vantaalta. Haluaisitteko osallistua tämmöiseen galluppiin? Teen tämmöistä opiskelijatutkielmaa. En mäkään koulu. Joo, mä tiedän, mutta mä oon opiskelija ja mä teen tämmöistä tutkielmaa. Mä yrittäisin nukkua nyt. No voisitko sä vastata muutamaan kysymykseen? Onko sulla univaikeuksia? No, on mulla vähän, voin mä pari vastaa kyllä. Joo, no onko sulla vaikeuksia nyt tällä hetkellä saada unta? Vai heräsitkö sä tähän mun puheluun? Mä oon tosi pahoillani tästä. No, en mä silleen herännyt, mä olin just noin mennä sänkyyn. Joo, no tää on vähän niinku unilaulu. Sä oot varmaan paremmin unen tän jälkeen. No mä otin, että niin kun sä et opiskele, niin käytkö sä jossain töissä? Joo, mä oon töissä. Ok, mikä on sun ammatti? Siis mä panoin korjaan tietokoneita. Mahtavaa, mä oon aina ihaillut semmoista alaa. Onko sulla elämässä minkälaisia unelmia tai sellaisia? Onhan mulla pikkupojasta asti ollut se, että mä olisin sarjakuva piirtäjä, mutta mä haluaisin oikeesti saada unta. No joo, mutta vielä yksi juttu. Ootko sä valmis uhrautumaan unelmien eteen? Voihan se olla, että unelmat toteutuu, kun sä tarpeeksi panostat. Joo, no kyllä mä 90% pystyisin uhrata itsestäni niinku, mä just kelasin, että jos menis opiskelemaan kuvataidetta, kun mulla on sen verran hyvä vielä toi piirustustaito. Joo, no mä suosittelen vakavasti. No anteeksi tää häiriö ja puhelu ja hyvää yötä sulle. Kiitos, että osallistuit galluppiin. Ei mitään. Kiitos tukemisestamme. Hyvästi. Okei. Öitä rakas. Joo, mulla on. Ei varmaan. Ei ollut.